Bö. Nyt ollaan matkalla Sastamalaan ja mun on pakko varmaan myöntää paha synti. Olen nyt ostanut polttomoottoriauton. Ja mä oon sitä menossa tässä hakee, tai en varsinaisesti autoa, mutta osia. No minkä takia polttomoottoriauto? En ole kyllästynyt sähköautoiluun tai lataamiseen, päinvastoin. Nyt on kyseessä harrasteauto ja meikäläisen filosofian mukaan harrasteautot saa olla polttiksiakin, koska niillä ajetaan niin vähän, jos ollenkaan. Niin kuin mullakin on nyt pari tollasta polttomoottoriautoa. Se Capri on seissyt tallissa varmaan viimeisen 7 vuotta. Se ei ole liikkunut kuin Avantin voimin tallia takaisin viime kesänä ja en muista koska sitä ennen. Et ei ne ihan hirveästi kuluta sitä polttoainetta ja toinen Alfa Romeo, niin se on vielä enemmän raato, niin se ei ole varmaan 20 vuoteen liikkunut metriäkään. Ei niistä ihan hirveästi tule päästöjä. Parempaa sähköä? Kyllä, se jossa on Nesteen laatu. Neste MY, uusiutuva lataus. Jos sä haluat pestä edullisesti autoa, niin kannattaa mennä sitten Neste Easy Washiin. Täältä saa kuukausi hinnoittelulla pesuja ja uudet asiakkaat saa nyt vielä 50% alennuksen koodilla BOO50, BOOO 50. Käy ihmeessä käyttää se. Saat 2 kuukautta yhden hinnalla. Ja muillekin vanhoille asiakkaille niin 2 normaalihintaisen pesuhinnalla voit pestä kuukauden ajan niin monta kertaa kuin haluat. Käytä koodia BOO50. No mitäs tässä nyt ollaan sitten menossa hakemaan, niin tämähän on vähän pidempi juttu, koska tämä liittyy siihen mun Ratacaprin myyntiin. Sehän on nyt kaupat sovittu siitä ja pitkällisen harkinnan jälkeen päädyin sitten myymään sen ja varmaan myin vielä vähän liian halvallakin, mutta vähän sain mielestäni hintaa korotettua sillä, että tämä ostaja sanoi, että hänellä on sellainen yksi autoprojekti, kun hän esitteli niin kuin itseään, minkälainen autoihminen hän on, että Capri pääsee hyvään kotiin. Niin hän mainitsi, että hänellä on yksi sellainen projekti tuossa vuoden ollut ja se on vähän ollut jäissä, että se on vähän hyytynyt. Ja tämä kyseinen auto on ollut meikäläiselle tosi tärkeä. Se on ollut mun ensirakkaus. Se on ollut mun ensimmäinen auto, ei ihan siinä versiossa, mutta kuitenkin. Niin mä sitten kokeilin kepillä jäätä, että olisiko se niinku mahdollista ottaa vaihdossa se auto. Päästiinkin sitten sillain kivasti vaihtokauppaan. Ei, kyllä siinä vähän välirahaa tietysti maksettiin mulle päin, mutta mielestäni nyt sit sain vähän paremman korvauksen Caprista. Ja mikä tärkeintä, nyt meille on tulossa uusi projekti, uusi harrasteautoprojekti. Se on nimittäin projekti se auto. Se on niinku rullaava hylsy, joka on jo maalattu se kori ja siihen on vähän alettu laittaa osia kiinni, mutta esimerkiksi moottori on vielä koneistamolla ja paljon on varmasti pientä nyplättävää, ettei se vielä valmis ole. Veikkaisin, että mulla menee siinä vielä vuosi ennen kuin se on ajossa. Se voisi ollakin ihan hyvä tavoite, että ensi kesäksi ajoo. Mutta mikä tää auto nyt sitten on, niin mun ensimmäinen auto oli Peugeot 205. Se taisi olla vuosi 89, kun me ostettiin se. Mun isä siis teki mun kanssa sellaisen diilin, että silloin kun mä olin 15, että ei osteta mitään mopoja, mutta hän hommaa sitten sulle auto, kun täytät 18. Ja kun me asuttiin kerrostalossa, niin meillä ei ollut oikeastaan mitään sellaista ropaamismahdollisuutta, niin isä sitten viisaana miehenä hankki mahdollisimman uuden auton, ettei tarvitsi sitten korjailla niin paljon sitä autoa. Autovahinkokeskuksesta sitten kyttäiltiin sopivia autoja ja sieltä sitten löytyi niinku vuoden vanha. Muistaakseni se oli vuoden vanha, koska se taisi olla 88 vuosimallia Peugeot 205 Green. Ja sillä oli ajettu vaan 27 000 kilometriä, jos nyt muistan oikein. Ja se oli ajettu katon kautta ympäri. Se oli siis niinku tosi lommoilla joka puolelta, mutta se oli käytännössä niinku ajokuntoinen, että se pystyttiin ajamaan trailerille ja sitten Peltisepälle tuohon, olikohan se Koivukylässä vai Korsossa. Meidän silloinen mökkinaapuri oli tällainen harraste Peltiseppä ja oli korjannut paljon kolariautoja. Ja hän sitten teki siihen ne peltityöt ja minä tein sitten
vastapalveluna, vastatyönä hänelle mökkiin paneloin yläkerran. Laudotin seinät ja taisin tehdä teikken lattiankin siihen. Ja tehtiin sellainen vaihtotyö siinä kohti. No sitten kun se oli katto saatu oikastua, niin sitten se vietiin sinne isän työpaikalle Lahden autokorille, jossa sitten automaalari maalasi sen. Ensin tietysti kitattiin ja hiottiin rajusti ja sitten automaalari maalasi sen. Ja sitten siinä oli kesäaika. Se syksyllä ostettiin muistaakseni. Se oli varmaan siis 89 syksyllä. Sitten 90 kesän mä sitten kävin siellä aina kesätöiden jälkeen korjailemassa sitä autoa ja laittamassa osia kiinni. Ja se oli kyllä ihan hauska projekti. Siitä se ehkä vähän lähti se meikäläisen autoharrastus, että isällä oli ehkä tarkoitus vähän toinen. En tiedä oliko tarkoitus, ettei pojasta nyt tulisi mitään mutterinvääntäjää, mutta kyllä taisi vähän tulla kuitenkin. Ehkä voidaan isältä kysyä tätä asiaa vielä. Niin, mulla oli semmoinen kysymys sulle siitä mun 205 pösöstä silloin, mikä silloin oli se mun ensimmäinen autoprojekti silloin joskus 80-luvun loppupuolelle. Muistatko sä paljon oli silloin ajettu, kun se ostettiin? No kun minun eilenkin puhuttiin, että minulla olisi sellainen mielikuva, että se olisi joku 7-8 tuhatta kilometriä siinä mittarissa. Okei, no voi se olla. Ehkä mä muistan väärin. Niin, siihen tekniikkapuoleen ei tarvinnut tehdä mitään. Se on niin kuin nähtävistä, se on kuitenkin edullinen auto. Mitä siitä maksettiin? Niin hei, olisiko se ollut 27 000 markkaa, mitä mä muistan? se on varmaan jossakin 10-15 000 luokkaa. Joo. Mitä siitä maksettiin, ja siinähän nyt ei paljon sitten osia tullut, ja sehän ei maksanut se peltityö sitten juurikaan mitään. Niin kuin mä tein sen mökin yläkerran. Sitten maksoi maalari tuolla autokorilla. Joo. Pikkuosatkin, mitä siihen hankittiin, tuulilasi, sellaista muuta pienempää osaa, niistä on markkamääräisesti varmaan aika vähän. Mulla on ollut mielikuva, että siitä olisi tullut sellainen 15-17 000 markan auto sitten, Joo. kun se on kasassa. Joo. Mutta mikä sulla oli niinku se taka-ajatus siinä, että se oli kuitenkin aika uusi auto, kun se oli ehkä 2 vuoden vanha? Se on ollut vuoden vanha suunnilleen se auto. Mutta siis se varsinainen ajatushan siinä on se, että mehän oltiin jo silloin, kun sä 15 täytit, niin siitä oli ollut vääntöä. Pitääkö sulla hankkia mopo? Niin. Se kesti varmaan muutaman kuukauden se vääntö, ja sitten mä sanoin jossain vaiheessa, että lopetan nyt se vääntäminen sen asian kanssa. Sitten kun täytät 18, niin sulla on auto. Ja sä tyydyt siihen. Niin. Mutta kyllähän siihen vähän joutui tekemään töitä, kun tehtiin metsätöitä, puita kaadettiin ja sitten vielä puoli vuotta kasattiin sitä autoa. Niin, no ei se varmaan puolta vuotta siinä kevään kuukaudet silloin 90. Siinä se tuli sitten mun mielestä kasattua silloin keväällä 90. Joo. Kun mä ajattelin, että oliko sulla niinku joku semmoinen ajatus, että hankitaan aika tuore auto, että siinä ei ole sitten sellaista ropaamista, että ei ole sellaista. No se on varmasti siinä, kun se tuli siellä vastaan, niin se kiinnosti paljon, että silloin kilometriä edessäpäin sillä autolla paljon, kun se siitä kuntoon laitetaan, ilman että on mitään isompia tällaisia korjauksia nähtä. Mutta osasitko sitten aavistaa, että sä oot oikeastaan nyt syyllinen tähän mun autoharrastukseen? Että. No sitähän ei ollut kyllä nähtäville etukäteen, että siinä niin kuin tällä tavalla käyttäisit näin iso harrastus sulla on tullut vuosiksi tai vuosikymmeniksi. Niin, ja nyt on sitten palattu taas juurille sen pösön suhteen. Niin, no tämä nyt, että se on sitten sinullehan siinä on jäänyt niin kuin semmoinen tunne pesota kohtaa, että se kiinnostaa sitten edelleen. Kyllähän se jonkunlainen kulttiauto kuitenkin siitä on muodostunut. No olihan se niinä vuosina, niin sehän oli rallimaailman aika lailla tähti se auto. Niin. Tai merkki. Ja kyllähän se niin kuin oli koettavissa, että se oli todella hyvä auto pysymään tien pinnassa. Ja kun mä ajoin sitä Kopsuan mutkaista tietä, niin
miten se oli nautinnollinen ajaa se auto, kun se pysyi tienpinnassa verrattuna Askonaan. No kyllä ihan samat muistot on itselläkin siitä Kopsuantiestä ja Pösöstä, että sitä tuli kyllä ajettua. Että se on niin kuin sellainen päällimmäinen nautinto ajaa sillä. Mun ommahan väitti, että no sen takia sä ajat, että nuoret naiset katselee sun perässä, kun sä ajelet tuollaisella autolla. Mutta kyllä ne oli ihan toisen suuntaisen kriteerit. Mieluummin läksi sillä Asikkalaan kuin Askonaan. Niin, kyllä. Katsotaan nyt sitten, koska toi on valmis, niin sä voit sitten käydä sillä Kopsuantietä ajaa. Nythän se on asfaltoitu, mutta varmaan yhtä nautinto vieläkin. Se ei ole enää niin mutkainen ollenkaan, niin. Eikä sorapintainen. Niin. Se on ihan eri asia, että kyllä jossain muussa mutkaisella tiellä on kokeiltava sitten, miltä se niin kuin tuntuu ajaa. Niin. Esimerkiksi nyt Volkkarin nähden. Mutta oli se silleen aika makea auto, kun ajattelee, että siinä 90-luvulla niin muut tuli jollain vanhoilla kuplavolkkareilla ja muilla romuilla sinne, niin mulla oli 1 tai 2 vuotta vanha auto siinä kohti. Niin oli se silloin aika luksusta, että niin uudella autolla pääsi aloittaa autoiluuran. Varmaan sillä ja se varmaan tuli sitten, kun sellainen auto löytyi, niin kyllä se eräällä tavalla tuli tavoitteeksi, että toise täytyy nyt saada. Ja sehän ostettiinkin sillä reissulla, niin. Kun se nähtiin siinä. Mutta sitten se siinä kesän mittaan valmistui ja sai sen sitten sinne kotipihaan ja sitten odottelin vaan, että saan ajokortin, koska syyskuussa vasta sitten sain sen kortin. Et se oli kyllä pitkät pari kuukautta katsella sitä autoa siinä pihassa ja sitten kun sain sen ajokortin, me pääsin Issistä läpi, sitten sain väliaikaisen ajokortin poliisilaitokselta. Ja sitten mä pyysin yhden mun kaverin ajamaan sen, mentiin yhdessä niin kuin sillä mun Pösöllä sinne poliisilaitokselle. Ja sitten mä sain tuoreen kortin käteen ja pääsin heti ajaa sillä 205 Pösöllä. Se on niinku se mun ensirakkaus. En mä ollut niinku kiinnostunut siitä 205 Pösöstä silloin, kun mä haaveilin ensimmäisestä omasta autosta. Mä kattelin noita Opel Mantoja ja kuplavolkkareita, mutta isä oli sitä mieltä, että ei mitään semmosia raatoja, että uudempia autoja. Oli kyllä varmasti oikeassa, koska sillä Pösöllä kyllä tuli ajettua. Se oli mulla varmaan 7 vuotta. Koko opiskeluajan ajelin sillä Pösöllä. Sitten se vaihtui vasta, kun rouva Lohikäärmeen kanssa asuttiin Konalassa ja sitten oli ensimmäinen lapsi tulossa, niin sitten vasta vaihdettiin Ford Escort farmarimalliin ja se oli mun ensimmäinen uusi auto, mutta se on sitten ihan eri juttu. Et se oli kyllä monessa seikkailussa mukana tavallaan ne kaikki nuoruusvuodet, niin oli monenlaista reissua tehtiin sillä. Käytiin paljon tuolla Varsinais-Suomessa, Salossa, Kiikalassa, tietysti mökillä. Mä en muista kävinkö mä sillä missään kovin kaukana kuitenkaan. Et kyllä se oli tätä Etelä-Suomen ja pääkaupunkiseudun ja Etelä-Suomen välistä seilailua ja ajelua sitten sillä autolla. En kyllä muista paljonko sillä oli ajettu. Ehkä vähän yli 100 000 sitten kun se myytiin. Olisiko ollut 130 000. Sitten jossain vaiheessa mä sen vähän tölvin johonkin parkkihallin tolppaa ja sieltä tuli jotain ruostekohtiakin. Niin se sitten maalattiin vielä toisen kerran jossain kohti. Ja mä oon sitä seurannut aina välillä rekkarin perusteella, että missä se auto menee. Ja se taisi olla jossain tässä Hämeenlinnan seudulla aika pitkään, mutta nyt se on poistunut rekisteristä. Että luultavasti ruoste on nyt hoitanut sitten sen paaliin lopullisesti, että se auto on nyt sitten mennyttä. Itse asiassa just nettiautossa on samanlainen yksi 205 Green-malli myynnissä 2600 € ja aika hienossa kunnossa. Että siinä Green-mallissa oli siis, se oli sen Lacosten mallin jälkeinen. Ilmeisesti Lacosten kanssa diili loppu, mutta auto muuten oli aika suosittu, niin tehtiin sitten Green-malli, joka viittaa siis Golfiin. Ja siinä oli vihreät kangaspenkit, vihreäsävyinen sisusta, lasikattoluukku, mikä oli ehkä se hienoin osa siitä. Ja tekniikkahan siinä oli samaa kuin siinä XS-mallissa, eli se oli vähän piirteempi versio, taisi olla 85 hevosvoimaa siinä, jotain semmoista. Eli tosi kaukana niistä GTI-malleista, joissa oli 120-130 heppaa.
Mutta aina se, niinku se GTI-malli oli tietysti niinku haaveissa ja varmaan kuolattiin sitten kaikenlaisia esitteitä, missä näkyi niitä GTI-malleja. Siihen meikäläisenkin pösöön laitettiin sitten se etupuskurin alaosa, vaihdettiin sellainen GTI-mallin, että siihen saatiin sumuvalot kiinni. Se oli sitten vähän sporttisemman näköinen. Sen auton kanssa on kyllä monta tarinaa, että se mun ensimmäinen rakkaus auto-osastolla ja se on kyllä jäänyt tosi hyvin mieleen ja mä näen vieläkin siitä välillä unia ja ne unet on sellaisia yleensä, että mulla on se auto ja mä ajan sillä ja sitten ei ole katsastettu, että mun pitäisi nyt viedä se katsastukseen. Se on kyllä jännä juttu, miten se niinku on jäänyt tonne syvälle syövereihin se auto, että aina se tulee jossain kohti sitten esille ja aina välillä tässä on tullut katsottua nettiautostakin, että minkälaisia ja mobile.destä, että minkälaisia GTI-pösöjä olisi myynnissä ja rallye oli myös tosi kova rauta, vähän vielä askeettisempi kuin se GTI. Olen kyllä harkinnut jo semmoisen hankkimista, mutta kun noita autoja nyt tuossa on kuitenkin niin paljon, niin ei oikein sit säilytystiloja. Mutta nyt mä näin tilaisuuteni tulleen, koska tällä Caprin ostajalla on siis 205 1.9 GTI-projekti siellä tallissa, josta hän on valmis luopumaan. Ja nyt semmonen on sitten tulossa Caprin tilalle. Eli sitä tässä nyt ollaan menossa hakemaan. Tai ainakin osia siihen, että tämä Caprin ostaja tuo sitten sen auton tonne Vantaalle ja vie sitten Caprin sitten paluukyydistä takaisin. Mutta niitä irto-osia on niin paljon, niin mulla on nyt peräkärry perässä, niin saadaan sitten ne irto-osat tonne peräkärryyn hyvin kulkemaan. No, tästä meikäläisen 205 pösöstä, niin siitä greenistä, niin siitä on kyllä monta hyvää tarinaa, mutta varmaan niitä voi sitten kertoa tässä kunnostuksen varrella samalla kun rassataan ja ropataan autoa kuntoon, niin voidaan sitten välillä ottaa pienet nuoruusmuistelut sinne mukaan. Mutta auto on siis rullaava hylsy, siinä on moottoria, siinä on kojetaulu on ilmeisesti paikoillaan ja tietysti akselistot. No vetareita ei ole paikallaan eikä mitään sisusta. Lattiamatto kaiketi on siellä, punainen lattiamatto. Noissa GTI:ssä on ihan sellainen räväkät ne värivaihtoehdot ollut, että aika monesti se on ollut punainen lattiamatto ja sitten vähän punaista turvavyötä ja muuta tikkausta siellä, niin ne on aika koherentteja ne sisustukset kyllä. Tässä kyseisessä autossa ei ole kattoluukkua, mikä on mun mielestä hyvä, koska siihen mun greeniin, niin siinä oli se kattoluukku ja siinä oli kyllä aika monimutkaiset ne vedenpoistosysteemit, että ne kun menee tukkoon, niin sitten kyllä tulee vesivahinkoja sisälle, että ihan hyvä, että siinä ei ole sit kattoluukkua. Ja mä en nyt ehkä muutenkaan ole kauhean kattoluukkujen ystävä. Sitten tokihan siitä nyt vielä puuttuu kaikenlaista. Suurimmat puutteet taitaa olla ne 1.9 GTI-vanteet. Niitä varmaan saisi jälkituotantoosina, mutta olisi kyllä ihan hyvä, jos löytyisi sellaiset alkuperäiset Speedlinein, onkohan ne 15-tuumaiset. Et jos jollain sattuu siellä olemaan semmoset tai tietää jonkun kellä on, niin pistäkäähän vaikka koodiin mulle, niin varmaan päästään kauppoihin. Kunhan on suht suorat ja maalipinnalle on väliin, ne saadaan kyllä maalattua. Tuulilasi puuttuu myöskin. Uusi lasihan siihen täytyy laittaa, mutta se nyt varmaan löytyy lasiliikkeestä. Siinä ei sinällään ole mitään ihmeempää haastetta. Varmaan 1 miljoona pikkuosaa, mitä pitää jostain erikoisliikkeestä Ranskasta tai Keski-Euroopasta tilata. Niin. Mutta sehän on niinku osa harrastusta ja sehän on tosi hauskaa tilailla osia. Ja siinä näytti olevan kaikki jarruosat oli ihan uutta, satulat ja levyt ja kaikki, niin varmaan kaikki kuluva osa mä koitan kyllä laittaakin uutta, kaikki apulaitteet, laturit, startit. Tämä on sitten mahdollisimman varmatoiminen peli pitkään. Mutta ehkä nyt tää jaarittelu tässä kohti riittää. Nyt mennään sitten tonne kohteeseen katsomaan, että miltä se näyttää. Se on jo siellä lastattu traileri, että varmaan siitä nyt päästään aluksi kurkkimaan, mutta sitten kun saadaan tuossa videon lopussa Vantaalle, niin katsellaan sitten vielä tarkemmin.
Sehän nyt on varmaan aika lohduttoman näköinen vielä, kun siinä ei ole mitään luukkuja tai lokareitakaan edes kiinni. Et se on aika karun näköinen raato, mutta ei tietysti maalipinta pitäisi olla ihan ok. Mutta mä oon kyllä aika innoissani, täytyy sanoa, että vaikka eilen illalla kun kuvasin viimeistä Capri-videoa, niin oli ehkä vähän sellainen haikea fiilis, mutta Capri oli kuitenkin mulla melkein 4. vuosisadan. Jos mä ostin sen joskus 2002, nyt 2006 mä sen myyn pois, niin se oli 24 vuotta. Mulla ei ole mitään autoa ollut noin pitkään. Kyllä se tietysti on ymmärrettävää, että siinä vähän kiintyy sit siihen, mutta ehkä nämä viime vuodet on ollut jo sen verran tehty tätä eroa, että mä uskon, että siinä vaiheessa kun se auto on lähtenyt pihasta, niin sit se ei enää harmita niin yhtään. Ja eihän niitä muistoja kukaan multa pois vie, vaikka se auto lähteekin. Mulla on edelleen paljon valokuvia ja videoita siitä, niin mä pääsen kyllä niiden kautta siihen tunnelmaan, mitä se auto mulle toi. Ja toivottavasti nähdään sitten Capri jossain muodossa radalla tai kisoissa, niin siihen se on kuitenkin tehty, niin autot tykkää, että niillä ajetaan. Mut nyt siis mennään kattoo sitä 205 Peugeot GT 1.9 vuosimallia 991. Pikkusen meni nyt tähän outo homma reisille, kun mä laitoin väärän osoitteen. Siinä olikin 2-osainen se nimi ja mä laitoin jälkimmäisen osan vaan, niin mä olin sitten puoli tuntia väärässä paikkaa, mutta kuitenkin täältä tää löytyi ja nyt on sitten täällä luukut kyydissä. Siinä on takaluukku maalattu, konepelti ja sitten täällä peräkontissa on sitten noin ovet. Tämä saa aika hyvin tänne pystyy. Ne kulkee täällä kivasti. Täällä olisi tällainen varaosaluukku, mutta enpä mä tällä taida mitään tehdä. Lukkokin on vähän happaman näköinen, niin ei kai sit muuta kuin vaan takaisin kotia kohti. Nyt on tässä paluumatka jo hyvässä vauhdissa tai melkein ollaan jo perillä takaisin lähtöpisteessä, mutta harmillisesti nyt meni vähän se harhaanajo, niin en nyt sitten nähnyt itse asiassa sitä pösyä, vähän niin kuin sian säkissä ostan nyt. Mutta kyllä mä luotan siihen kaveriin, oli ainakin nuo ovet hyvin suojattu ja peitelty, että ei kai tässä nyt suuria riskejä ole. Valitettavasti sataa vaan koko ajan vettä. Toivottavasti siellä Vantaalla on sitten vähän kuivempaa, että saadaan auto siirreltyä trailerista toiseen kuivassa kelissä ja ehkä vähän kuvailtuukin siinä pihalla. Eilen on siis tehty surutyötä Caprista ja tuossa justi Seppo soitteli ja sanoin, että on tällä autonvaihto tässä tapahtumassa, että Capri vaihtuu Peugeotiin, niin että mulla on ollut se Capri 24 vuotta, että mikään muu auto ei ollut niin kauan mulla. Ja Seppo vaan totesi, niin onkohan se ollut edes vuotta pois tallista. Ja sitten kun rupeaa miettimään, niin se on varmaan ollut niin kuin alle kuukauden pois sieltä tallista, kun laskee kaikki kisareissut yhteen, jotain messukeissejä, niin ei se kyllä tosiaankaan paljon sieltä tallista liikkunut. Että saa nähdä, tuleeko sillä koti-ikävä sinne talliin. Et eipä noilla harrasteautoilla kauheasti ajella. Enemmän ne on harrastusta, rakentelua ja sen semmoista ajanvietettä. Aikaan siihen kyllä on mennyt siihen hommaan. Ja jos et ole nähnyt vielä sitä Caprin luopumistuska-videoa, niin kannattaa käydä katsoa sekin. Siinä mä käyn myös sen auton historiaa vähän läpi. Mut kohta ollaan perillä ja päästään tekemään auton vaihtoa. Sieltä. Sieltä tulee pösökuljetus. Käyttökelpoista tavaraa ja sitten semmoista, nämä on vanhat ovet, mä Joo. otin ne mukaan, Joo, jos siinä on jotain jotain irtojuttuja ja käyttökelpoista. sitten kaikki ovien jutut on. Ja nämä on nyt puuskurit Juu, siinä. juu. Oikeastaan, että onko sulla jotain, mitkä näitä nosteluja on? Noin menis varmaan noin tonne taakke noin. Joo. Vois melkein lastata. No, menee ne kantamaan. Niin on sitten tuolta, että kaikkea tuo aika paljon. Joo.
Otin rikkinäisetkin, Mikko. Mä olin itse säilyttänyt, että saa mallit. Joo, sit takaluukkuun mä en ottanut sieltä sun pihasta. Niistä huono. Niin, Joo, mä ajattelin, että en mä lähdetään sitä. semmoista. Joo. Sitä vähän vastaan, ettei tää tuu liian lujaa, että on niin köykänyt, että mulla on ohjaamassa. Just ettei se lähde tulee liian lujaa sitten. Sitten yhtäkkiä renkaa klemsattaa. Vinto. Siihen joku, tuolla on puupalikka, jos ei se pysy niiden kanssa. Tässä voisi olla ihan hyvä. No sit täällä on nyt Pösön edellinen tai nykyinen vielä edellinen No joo. omistaja. Kauan tää on sulla ollut? Olisiko parisen vuotta karkeasti. Ja mistä se tuli? Joku? Tää tuli Seinäjoelta mulle ja tää oli ihan tyhjäksi vedetty ja peltityöt oli tehty suurimmaksi osaksi, mutta niin kuin Pohjanmaalissa ja siitä sitten lähti pikkuhiljaa, Joo. että saan kasailtua sitä jonkun verran, mutta jotenkin kesti niin kuin itseltä nyt liian kauan ja Niin. sitten kaikkea muuta, niin jotenkin ei ollut paukkuja sitten lähteä tekemään tätä loppuun asti. Sitä olisi se jossain vaiheessa tullut, mutta kestänyt kauan, niin tämä kävi nyt sitten aika mukavasti näin. Joo. Paljon on töitä edes ja paljon on tehty. Eniten on kyllä tehty on paljon jo valmiiksi, mutta paljon on vielä. Niin, kyllä. Ja kaikki ei ole vielä viimeisessä kiinnityksessä ihan, mutta aika hieno tästä on rakentaa. Se on niin kuin puhdasta työtä. Niin, kyllä. Ei tarvi alkaa hitsailemaan. Joo. Joo, ei kai siinä. Me aletaan tutkia. Nimenomaan. Se on ihan hienoa hommaa kumpikin. Ja moottori tulee sitten. Moottori tulee jo Jonkun viikon Vammalan päästä. moottorikoneistolla. Joo. Täysin niin kuin huollettu ja tulee nyt, se on pienestä kiinni, heille pienestä kiinni. Selvä. Nyt tässä alkaa sitten uusi projekti Pösön kanssa. Että katsotaan miten tässä käy. Joo. Täällä oli tätä osaa sitten vielä vähän lisää täällä kyydissä. Omiksi tarpeiksi. Morjes, morjes! Noniin, nyt lähtee sitten Capri uuteen elämään. Ei viimeiselle matkalle, vaan uuteen elämään. Sinne meni. Sitten alkaa ehkä pikkuinen projekti kyllä tämän kanssa. Tää oli ehkä vähän isompi palapeli kuin mä kuvittelin. Jotenkin. Nimittäin sitä osaa on nyt aivan saakelisti täällä. No siinä on ovet. Ne on maalattu. Siinä on yhdet varaovet. Sieltä saa varmaan jotain lipstaakeja ja johtosarjoja. Sitten tässä on tällainen röykkiö. Kaikkea osaa. Tämä on rosteriputkisto, jota en aio laittaa. Syyläriä, kaikkea mahdollista. Siinä on aikamoinen perkaaminen, kun tuon osan kasan käy läpi. Sitten täällä on sitten vielä penkit. Etupenkit on verhoiltu uudestaan, takapenkit oli ihan siistit. Vähän ovipahveja. Ikkunat. Imusarjaa. Säiliöitä. Tuolla on etulokasuojat. Ei ole muuten ihan hirveän kokoiset nuo etulokarit tuolla paketissa. En mä kyllä nyt ehkä ihan ajatellut, että tästä näin iso savotta tulee, mutta siis kyllä mä tiesin, että se on osina, mutta jotenkin toi osamäärä kyllä yllätti nyt kuitenkin. Mutta tämähän on jo toinen kerta, kun mä tuollaisen pösön kasaan, että eihän tässä nyt sinällään pitäisi olla mitään ihmeellistä. Mä olin 17 silloin. Paljon siitä sitten tulee? 37 vuotta sitten mä oon sen tehnyt, niin kai mä nyt vielä osaa. Mutta tästä nyt tuli tämmönen, mikä pösövideo tämä nyt sitten oli, niin
käy tykkäämässä ja pistä kanavan seurantaa, koska pösövideot tulee varmaan sitten tähän Avant- ja sähköautovideoiden kylkeen. Projekti alkaa. Käy tilakanava ja käy kommentoimassa, miltä projekti näyttää. Ja jos sulla on pösöä tuohon 1.9 vanteita, niin olisin kiinnostunut. Ja varmaan aika paljon kaikkea muutakin osaa tarvitaan vielä. Hyvät listat, niin pistä koodia. Kiitos kun katsoit. Bye bye.